Ihana, että tulee kevät, aurinko paistelee. Nyt on menossa tuonne lämpödiilerille kyselemään lisää maalämpöasioista. Niin itse asiassa, miten se lämpö nyt tulee maalämmön kautta koteihin? Pääasiassa on se auringon lämpöä, joka on sitoutunut kallioon. Mutta sitten kun mennään tarpeeksi syvälle siinä porauksessa, niin sieltä tulee jonkun verran geotermistä lämpöä sieltä maan kuoresta. Mutta pääosin aurinko on se, joka hoitaa sen lämmityksen. Joo. Ja sitoo sen kesän aikana sen lämmön siihen kallioon. Ja sitten talven aikana sitä ajetaan sieltä talon sisälle. Ja sitten se taas kesän aikana latautuu. Joo. Ja tärkeää on silloin se, että se lämpökaivo on oikein mitoitettu, jotta se elpyy aina kesän aikana riittävästi. Kyllä, kyllä. Että siinä se talon koko on se merkitsevä tekijä. Talon koko ja eristys, niin kuin, joo. Eristysten laatu. Kaikki samankokoiset talot ei ole saman tehon tarpeen alla. Että, joo. Joku talo, esimerkiksi hirsitalot on selkeästi kuluttaa enemmän ja niiden tehon tarve on suurempi. Että noin 30% enemmän kuin kivitalossa tai sitten puutalossa. Nyt sitten vielä semmoinen vinkki, että missä vaiheessa kannattaa ottaa sitten maalämpö toimitsijaan yhteyttä siinä rakennuksen vaiheessa, suunnitteluvaiheessa? Hyvissä ajoin, mutta mikä on niin kuin se konkreettinen? No sanotaan, että siinä vaiheessa, kun ne ensimmäiset arkkitehtikuvat rupeaa tulee, että saadaan myös siihen tekniseen tilaan pikkasen otetta, että tiedetään, minkä kokoinen se tekninen tila pitää olla. Aivan. Joo. Eli pystytään niin kuin vaikuttaa, tuleeko ulkopuolinen vara ja kuinka paljon se lämmitysjärjestelmä tarvitsee tilaa siellä. Joo, totta. Et monesti tulee sillä, että se tullaan niin myöhässä vaiheessa, että tekninen tila on niin pieni, että niitä ei saada sitten mahtumaan sinne. Joo. Ja myös se, että kun nyt on yleistynyt se viilennys, niin sekin vaatii oman tilansa, että me saadaan ne maaviileen laitteet, pumput ja automatiikka sinne. Joo. Sinne tekniseen tilaan mahtumaan. Ja sit, kun siellä teknisessä tilassa on aika paljon muuta. Siellä on sähkötaulu, siellä on keskuspölynimuri, siellä on kaiken näköistä härpäkettä. Niinpä. Niin, hyvä olisi ajoissa siihen, siinä arkkitehtikuvien ensivaiheessa olla mukana. Joo, ja yhteistyötä sitten sen LVI-suunnittelijan kanssa täytyy tehdä. LVI ja sähköpuoli myös. Joo. Että kaikki niin kuin puhaltaa yhteen hiileen. Juuri näin. Joo. Ja se, saadaan siitä teknisestä tilasta kompakti, mutta kuitenkin sillä tavalla, että huomioidaan se, että nämä on huollettavissa myös, että kukin osa-alue sekä putkiurakoitsija, IV-urakoitsija että lämmitysurakoitsija osaa ottaa huomioon toisensa. Loistavaa. Tulee näkyville siihen. Joo. Chillerin säätimeksi. Joo. Ja itse chilleri näkyy täällä sitten esittelyssä katossa. Tältä se sitten näyttää. Tältä se näyttää ja se tulee tuonne tavallaan alaslaskuun piiloon ja ei jää näkyviin mitään muuta kuin tuo ritilä. Joo, täällä on nyt pantu lasi, että näkee, että miten sitä sitten pääsee niin, huoltamaan. Minkä näköinen. Joo. Tämä antaa aika hyvän viilennyksen sinne isoonkin omakotitaloon. Tämä kyllä antaa aika tehokkaan, että se pudottaa lämpötilaa jopa 6-7-8 astetta. Joo. Sisälämpötilasta. Ja tämä on vissiin aika yleistä tänä päivänä. Että tämä on näissä meidän järjestelmissä kyllä nyt se kaikkein yleisin viilennys. Ja tämä on meille vähän kastumoitu tämä malli, joo, jotta me saadaan se kaikki tarvittava teho sieltä. Kyllä. Se on helppo käyttöinen. Se on saranoitu tuo eturitilä, että se vaan nostetaan ylös ja imuroidaan noin suodattimet 2-3 kertaa vuodessa. Joo. Ja ei pidä kovaa meteliä. Ei, erittäin hiljainen. Mitä on Risto Ojalan tekemä tämä? Tässä on niinku vesi. Tämä on vesi. Vesikuva. Joo. Eli nyt näitä käyttövesitukkia katsotaan, missä ne on. Tuo. Joo. Eli ne on siellä teknisessä tilassa. Joo. Joo. Mä oon todennut, että vuosien saatossa se asiakas, joka on tarkimmin, niin sen kanssa me useimmiten tehdään kauppa. Niin. Eikö niin, Markka? Joo, sanotaan, että niin arvostaa ne maat, eikä ne käydä niin tarkemmin läpi nämä asiat. Joo. Niin sisällöt on selkeät.
Et sanotaan, että nämä, ketkä katsovat vain pelkän hinnan noin ja ei halua niin tarkempaa niin tietoa ja käydä tarkemmin läpi noin, niin niistä kanssa ei niin pääse kauppaan. Mutta nämä, ketkä niin haluaa selvittää noin, niin niistä kanssa ollaan päästy. Joo, mä oon kyllä saanut tosi hyvin tietoa teiltä, että nyt mä ymmärrän maalämmöstä lähes kaiken. Vaan osaat meidän duutissa. Hei, kiitos hyvistä vinkkeistä, herrat. Ja tästä lähtee nyt kohta, kuulkaa, poraukset käyntiin. Kyllä, näin. Kiitos. Kiva, moi.